Testattavana varsin hankalasti mitattava aito venäläisen kasakkaupseerin heittopuukko. Näyttää kyllä miekalta, mutta kuten huomaatte, niin siitä puuttuu kokonaan tuo käden suoja. Eli ei ole tarkoitettu tämmöiseen miekkataisteluun, mutta on aito 1800-luvun lopusta. Ja testataan tästä materiaalin kovuus Vickers-menetelmällä. Testiasetelma on hankala kaksiteräisellä miekalla. Aika mones yritys. Katsotaan, onnistuuko tällä kertaa. Ja testitulos tulee tästä 2 terän välimaastosta. Siirretään mittaviivat taas sitten pyramidin pohjakuvion kärkiin. Ja saadaan testitulokseksi 532,2 HV5. Jos nyt katsotaan sitten kyseistä taulukkoa hieman tutummalla Rockwell C-menetelmällä mitattuihin verraten, 530 vastaa taulukossa arvo hieman päälle 50 Rockwell C kovuutta. Ei ihan olla siinä työkaluteräksen kovuudessa, mutta aika sopivassa kovuudessa ollaan tällaiselle veitselle, puukolle ja miekalle, jonka pitää kestää sitä, että sillä tehdään sille tarkoitettuja töitä. Tähän kyllä saisi aikaiseksi terän, joka pysyy ja pitää ja joka leikkaa monen näköistä materiaalia.